Ja se oikein lämpimästi tervetuloa jälleen tämän viikon jälkimmäisiin jälkipeleihin. Eli tämän viikon pelit on nyt pelattu ja ne on pelattu kyllä erittäin tyylikkäällä tuloksella. Tuto iski 2 peliin 15 maalia ja päästi 3. Ja näin ollen 6 pinnaa, täydet pisteet tältä viikolta. Mulla on vieressäni nuori Aleksi Halmes sekä Matias Haaranen. Käydään heidän kanssaan vähän lävitse tätä peliä tätä viikkoa ja ehkä sitten vähän myös tulevaa. Matias Haaranen, aloitetaan sun kanssa. Niin vedä omin sanoin tän illan peli ensin pakettiin. No ei, alku pari erää hyvää peliä meiltä ja sitten siinä tehtiin sen verran maaleja, että ei tarvinnut kolmasen seräs ihan hirveästi enää puristaa. Että se meni se loppu vähän pelailuksi, mikä on ihan ymmärrettävää tuossa tilanteessa. Että ei siinä se kummaa. Niin, Roki oli kuitenkin kaksi erää ihan hyvin pelissä mukana. Ei siinä ollut kahden erän jälkeen kuin kahden maalin ero ja kaikki oli mahdollista. Mutta tuntui vähän jotenkin, että sitten kun saatiin siihen kolmannen erän alkuun se yksi nopea maali, niin jäi vähän semmoinen olo, että Roki ei tullut sitten kolmanteen erään paikalle enää ollenkaan. Ja se niin kuin sanoit, meni pelailuksi. Niin tilanne on varmaan sinänsä suhteellisen turvallinen, että kun miettii kaksi tällaista kotipeliä näin paljon onnistumisia, niin varmaan tilanne joukkueen sisällä aika sillä tavalla mukava. Joo, rento meininki tietysti on, kun näin hyvin nämä pari pelikin kulki, että hyvä tästä on jatkaa. Että nyt kun rupeaa vieraspelejäkin vähän tulee, niin saa sinnekin vähän tavallaan itseluottamusta ja pystyy pelaamaan kunnolla. Nuori Halme tosiaan nyt muutama peli mennyt tässä Mestiksen mukana ja olet päässyt miesten peleihin ihan hyvällä tahdilla sisään. Niin aloitetaan sillä, että vedä säkin omiin sanoin kasaan tän illan suoritus ensin. Joo, hyvin tultiin peliin tänään. Et saatiin heti siihen maali alkuun ja sitten saatiin vielä toinenkin. Ja toisessa erässä tehtiin tehtiin maalit ja kolmas erä oli vähän semmoista, mitä se oli. Et laitettiin paikoista sisään, mutta siis se on paikkoa periaatteessa lyödä enemmänkin. Tuntuu, että Roki vähän napsahti samalla tavalla kuin Hermekselläkin napsahti tuossa keskiviikon pelissä selkäranka poikki, mutta kai siinä sitten vähän joukkueellakin jo jossain vaiheessa tuntuu, kun siinä on 5-6 maalin ero ja 10 minuuttia peliä jäljellä, niin ei se oikein varmaan voikaan olla mitään muuta kuin pelailua se loppu sitten. Joo, ei. Semmoista se on aina. Sitten kun ollaan tarpeeksi johdossa, niin eihän siinä... No oltaisiin voitu tietysti tehdä enemmän maaleja tänään, mutta... Miten sitten viime kaudella Pohjois-Amerikassa junnusarjoja ja nyt tänä vuonna jotain pelejä A-junnujen mukana ja nyt sitten Mestiksen mukana, niin miten sä itse henkilökohtaisesti arvioisit omaa tekemistä? Sä oot ihan mukavaan ketjuun päässyt pelaamaan ja se on ainakin tuonne selostamoon myös näyttänyt toimivansa teidän ketjun tekeminen. Miten itse arvioisit omaa tekemistä? No hyvin on päässyt ketjuun mukaan. Et tullut jätkiltä paljon siinä apua, että käydään ennen peliä asioita läpi ja sitten tietysti tuossa vanhempia jätkiä niin auttaa paljon kopissa ja niin, se ei ole aina ihan helpoin mahdollinen kuitenkaan se miesten peleihin siirtyminen, niin sä oot niin kuin tuloksellisesti ja myös tuntuu, että kentän ulkopuolella päässyt aika hyvin joukkueeseen mukaan, niin se on varmasti semmoinen asia, mikä tavallaan ei tarvi hirveästi itseä motivoida, että tällä hetkellä ilo siihen jääkiekon pelaamiseen löytyy. Joo, ei tarvi. Aina se on kiva tulla tänne hallille ja jätkät on hymyssä suin kopissa, niin kun tulee voittajakin, niin aina on hauska tulla. Matias Haaranen, Mestis alkaa olla sulle jo tietysti sillä tavalla tuttu, että viime vuonna pelasit Lekissä näitä tätä sarjaa, niin nyt kun nähtiin, mihin esimerkiksi Roki pystyy silloin, kun he parhaimmillaan on ja silloin, kun he sitä omaa lätkää pelaavat, niin varmaan tilanne on se, että vaikka nämä tämän viikon pelitkin lopputulokseltaan oli tällaista tietyllä tapaa jopa ylivoimassa dominointia, mutta eihän se pelillisesti ihan sitä ollut. Tämä sarja tuntuu olevan tällä hetkellä kuitenkin äärimmäisen tasainen. No joo, todella tasainen tämä on, että nyt on noissa parissa pelissä tehtiin kyllä todella tehokkaasti maaleja, mitä ei niissä aiemmissa tehty samalla tavalla, että kyllä kaikki joukkueet taistelee ja luistelee ja kamppailee ihan niin kuin periaatteessa tasaväkisesti, että maalinteko se on nyt, mikä on ratkaissut nämä muutamankin peli, se tehokkuus siinä. Jos vedetään sen verran kasaan, että tässä on nyt pelattu otteluita ja 4 kotipeliä putkeen, niin voisiko sanoa, että 4 peli homestandi, mikä tässä oli, niin se oli ehkä jopa koko ajan niin kuin loppua kohden, niin se tekeminen vähän niin kuin pikkuhiljaa koko ajan parani. Joo, kyllä siltä vaikutti, että se IPK-peli ei ollut vielä ihan niin hyvä kuin nämä 2 jälkimmäistä, että nämä oli todella hyvää ja varmaa tekemistä. Ensi viikko sitten 3 pelin viikko, jos se nyt ihan väärin muista. Joka tapauksessa homma jatkuu siten, että keskiviikkona pelataan Vantaalla, niin se nyt on ihan selvä asia, että Hermes ja Roki ei ole tässä sarjassa ennakkosuosikkeja, ja Vantaa sitten taas puolestaan on, siellä on erittäin laadukas ryhmä, he on pelannut hyvää lätkää, niin minkälaista peliä siitä keskiviikon kamppailusta Haarasen mielestä syytä odottaa? No erittäin kova kamppailupeli ainakin, että viime vuonna kun Vantaalla oli, niin siellä luisteltiin aina ja kamppailtiin erittäin kovaa, että semmoista
tiukkaa vääntö. Se, kumpi nyt pitää oman maaliedustan puhtaana ja sitten tekee toispäin maalit, niin luultavasti voittaa. Mitäs Halme Teikäläisen kohdalla, onko sovittu, miten, miten tästä eteenpäin mennään, vai mennäänkö tässä vähän niin kuin päivä kerrallaan, että onko A-ssa vai äijien mukana, vai miten mennään? Ei ole mitään puhuttu pitkälle aikajaksolle, että päivä kerrallaan mennään ja harjoitellaan ja yritetään aina joka päivä parasta. Niin, sen kanssa pärjää jääkiekko oli jo yllättävänkin pitkältä ja siltä se on näyttänytkin, että joka päivä olet parhaas yrittänyt, mutta sulla nyt ei ole vielä hirveästi näistä mestispaikoista sen enempää kokemusta. Vantaalle on mestispeliä pelannut, mutta nyt keskiviikkoon se todennäköisesti tulee eteen, niin millä mietteen kohti Vantaata? Tosi hyvillä fiiliksillä, että joukkueessa on rento meininki tällä hetkellä, että hyvä itseluottamus, saadaan paljon tehtyä maaleja paikoista ja tosi hyvällä fiiliksillä sinne, että ihan varmaan tulee voitto. Homma selvä. Kiitos äijille, Haaranen, Halme. Kiitos kaikille teille. Ja pojat on tässä hetkellä, jos teillä on jotain kysyttävää, niin kysykää. Me lyödään tää täältä katki. Kiitos kaikille. Maalataan taas kaupungin värikkäintä lätkää. Voitetaan ja nyt päätyyn asti me mennään.